Mitä tänään syöttäisiin? Se on sitruuna, oliiviöljy, kakku. Simppeli kakku, se on hieno, hyvä. Ei voita, se on öljyä. Jauhetta. Ja nyt kuivat. Kipis. Tässä se on extra virgin öljy. Se on ei hyvä, se on kakku. Me tässä se on hyvät kakku. Jogurtti. Muna. Sitruuna. Niksipirkka. Sitruuna meho. Ei hyvä. Ruoka lusika. Duunata tässä. Se on hieno hyvä. Tämä tässä. Sitruuna meho. Sitruuna sest. Ei valkoinen. Keltainen. Sekoita. Ja sitten se on dansa. Chap chap chap. Se on pikku. Se on chun. Tulee pehmeä kakku. Juhu. 175 astetta. Se on tikku. Anna jäätyä. Ja nyt se on duunata fluff. Se on mascarpone. Pup, sokker. Se on pieni, pieni maito. Se on hyvä fluff. Se on fluff. Ja tämä. Hieno mehevä. Syömään! Katso resepti kuoruoka.fi.